Hallituksen kaatolaulu, eli fiktiivinen tarina siitä, kuinka SOS-miesten hallitus kaatui. Saapui maahan stubbiloinen, laskutaito lahjattoman, Soinin poika puoluetta, persujen tehähimosi, kun Sipilän insinöörin rahamassi paksunlainen, kiisan voitti hallituksen, saipi hälle johtopaikan, kun hymy viimein Stubbin hyytyi, otti Orpo salkkuloisen, antoi haltuun kassakirstun Juha poika Petterille. Ajat koitti maalle rankat, kukistettiin kansan köyhät, tahtoi myydä metsät mannut, Talvivaaraan pannut lantit, kun kasvoi kapina henki, vastaan nousi palkkarenki, antoi heille aivoituksen, tahdon kaataa hallituksen. Näin nousi kaduille kansa, niin huomasi Suomen herrat. Alta lähti nahkapenkki, SOS-miesten valta kaatui. Viisahimpiin vaihdettiin, rehellisiin ihmisiin. Alkoi käsky uudenlainen, johon luotti Suomen kansa. Valopuoli Suomi neidon, voitti juonet ryöstäjien.